kuulin yhtäkkiä, kuinka meidän asunnon oveen työnnetään avainta. Ja siinä vaiheessa mä sain siivet selkään. Mä juoksin mun omaan huoneeseen, menin omassa huoneessani vaatekaappiin ja vedin sen vaatekaapin kiinni. Ja samassa mä kuulin sitten, kuinka ovi avattiin. Ja jostakin äänistä tunsin, että se oli isäni. Mä olin siellä koko ajan siellä vaatekomerossa, pukeutuneena äidin vaatteisiin, meikattuna siinä noin vajaan 1 neliömetrin kokoisessa pimeässä kopperossa. Peläten, että mä aiheutan jonkun pienen äänen. Mä oon miettinyt, että voi kumpa mä olisin jäänyt kiinni. Sen seurauksena mun ei olisi tarttunut pitää piilossa sitä mun naiseuttani yli 30 vuotta. En mä tiedä, se on vaikea selittää, mutta en mä pidä sua ehkä niinkään isänä, vaan just ystävänä. Tai mun päässä isä ei voi olla nainen, koska isä on niin miehinen sana. Kyllä. Koko elämäni lapsuudesta lähtien mä olin kulkenut kaduilla ihaillen naisia, kauniita naisia. En sillä lailla, että ihaillaan, että vau, mikä mimmi, että ton kanssa mä haluaisin olla. Vaan mähän kiinnitin katseeni kaikissa naisissa kadulla tai missään ravintolassa siihen, että oi miten upeat kengät, mitkä kauniit hiukset, oi mitkä kulmakarvat, mitkä ripset, mitkä huulerajat. Mä haluan tommoset. Miksi mä en saa olla tommonen? Erinäisiä vaatteita joskus tuli äidin vaatekaapista, sitten joskus jotakin satunnaisesti jäi käteen kerrostalon pyykkinaruilta tai kuivaushuoneesta. Ja sitten mulla rupesi olemaan itse asiassa kokonainen kassi täynnä naisten vaatteita ja siellä itse asiassa taisi olla jopa yhdet naisten korkokengät. No yksi kerta sitten veljeni oli tullut etsimään lukemista, lähinnä kai sarjakuvia huoneestani ja hän kysyi, että mitä ihmettä nämä jutut on sun yläkaapissa? Sulla on siellä kassi täynnä naisten vaatteita. Mä en enää edes muista, mitä mä vastasin. Hän ei koskaan palannut siihen asiaan. Mä menin naimisiin vuonna 1993 ja olin avioliitossa 7 vuotta. Ja silloin kun mä tein sen ratkaisun, muutin hänen kanssaan, mä itselleni sanoin, että joo, mussa oleva tää naiseus, se saa nyt hävitä. Mä hävitän sen ja se ei toteudu mussa enää koskaan. Itse asiassa mä kehityin mestariksi siinä asioiden piilottamisessa. Mä asuttiin rivitalossa, niin mulla oli siellä rivitalon ulkovarastossa kasseja, missä mulla oli naisten vaatteita, joita mä pääsin käyttämään silloin, kun muu perhe lähti pois. Se ei ole yhden käden sormien lukumäärissä pelkästään, kun mä olen hävittänyt roskikseen kaikki mun naisten vaatteet, meikit ja muut. Todella kovaa alkoi kaivata sitä naiseutta. Mä muistan, että pistin olohuoneessa silmät kiinni. Ja mä mielikuvissa näin, että mä olin nainen. Rupesi olemaan niin paha olo, että mä rupesin näkemään, että mulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kenties kuin lopettaa oma elämä. Kun mä koin, että mä en voi pettää perhettä. Mutta kuitenkin mä tajusin, että näinkään mä en voi jatkaa. Mulla on niin paha olo.
mä oon niin monesti miettinyt, että kuinka paljon helpompi toi asia olisi ollut sisäistää, jos niin kuin olisi vaikka jo heti pikkulapsena kerrottu, niin sit se olisi ollut niin kuin normaalia elämää. Se avioero oli tietyllä tavalla se päätepiste sille, että mun sukupuolisuutta ei enää rajannut mitkään muut ulkopuoliset voimat, että niin voisi sanoa, että se kesti noin 7 vuotta varmaan. Että mä omien seinien sisällä tein sitä hiljaista valmistautumistyötä. Ja silloin mä oikeasti olin jo vapaa-aikani, kaikki viikonloput, lomat, osat työpäivien illoista, elänyt kokonaan kotona, ihan täysin, niin paljon naisena kuin mä ikinä voin. Ja se oli vahvistanut sitä mun sukupuoli-identiteettiä, kokemusta siitä, että mä oon nainen ja mä haluan olla nainen ja mä en ole mikään mies. Töihin mennessä, vaikka oli niin kuin maskuliiniset vaatteet muuten, mutta alla oli sitten sukkahousut ja naisten pikkuhousut ja muuta tämmöistä. Ja töissä menin vaihtamaan vaatteet ja siellä oli vastassa ne löysähköt, tummat prässihousut ja kauluspaita ja leveät mustat miesten kengät. Se oli niin vastenmielistä vetää ne päälle. Se oli niin kuin mä olisin vetänyt jonkun vangin asun päälle, mitä mä olisin missään tapauksessa halunnut pistää. Ja mä koin, että mä tein itteni rumaksi. Silloin kun mä olin valmis aloittamaan elämäni kokonaan, myös ulkoisesti naisena, niin se tarkoitti just sitä, että mä tulin ulos sieltä kaapista. Mä kerroin siitä työkavereille, naapureille ja kaikille ystäville ja niin edelleen, mutta myös mun läheisimmilleni. Oma äiti, 2 tytärtäni ja oma ainut veljeni. Kyllä se oli kaikille alussa kriisi. Tai he oli tottunut siihen, että mä oon mies. Mä olin ehtinyt jo jonkun aikaa elää kokoaikaisesti naisena, kun sitten minä ja veljeni soitimme toisillemme. Ja sitten mä lähdin sanomaan, että mä oon nyt elämässäni tehnyt aika ison muutoksen, että mä elän elämääni nykyään naisena. Ja tarkoitukseni on, että mä elän elämäni loppuun asti naisena. Jollainen mä olen aina ollut. Tämä asia järkytti mun rakasta veljeäni niin paljon, että hän itse asiassa ei sitten oikein ole päässyt edelleenkään sen asian lävitse. Häneltä on tullut jotakin viestejä, että hän on vaan niinku itkenyt joskus jonkun lapsuuden kaverinsa kanssa illanvieton yhteydessä ja ihmetellyt tavallaan kuinka mä tällaista olen voinut tehdä ja jokaisella on oma aikansa. Et mä en voi niin kuin jouduttaa kenenkään prosesseja, miten jonkun asian hyväksyy tai sitten ei hyväksy. Mutta se on mulle kipeä surullinen asia. Mä toivon, että me voitaisiin vielä löytää toisemme. Edelliskerta, kun me nähtiin, niin mä muistan, että mä sen jälkeen mietin sitä, että niin kun, tai siis, että jotenkin sä oot muuttunut. Ja sit mä, tai kun ei niinku tiennyt muuta, niin sit mä ajattelin, että oisitkohan sä niinku homo. Mä soitin iskälle, kun mä olin Jyväskylässä näkee yhtä mun kaveri, että voisin tulla käymään kylässä. Ja No mä hetken joudun siinä hämmennyksiin, että totta kai mä haluan nähdä mun
tyttäri, niin mä haluan nähdä heitä niin paljon kuin mä vaan pystyn, koska mä rakastan heitä ihan hirveästi. Mut sit mä tajusin samalla, että mun koti on täynnä nyt jotakin sellaista, mitä tyttäreni ei ehkä ole valmis näkemään. Sieltä kaverin luona, missä hän on, niin sieltä nyt ehkä niin kuin autolla tuli tänne mun luokse semmonen vajaa 5 minuuttia. Ja kaiken piti tapahtua siinä 5 minuutin aikana. Ja mä aloin siinä, oikeastaan me oltiin puoli minuuttia ajettu, niin sitten mä sanoin, hei, nyt mulla olisi kuule ennen kuin mennään mun luokse, niin vähän semmonen isompi juttu kerrottavana. Ja sitten mä lähdin hänelle kertomaan siitä, että mikä mä olen. On Kami. Kyllä, moi, kiva nähdä. On kiva nähdä. Sitten kun sä sanoit, että Joona, että sä oot transnainen, niin en mä tiedä, en mä siis tai musta tuntuu, että siinä aikana, kun me siitä puhuttiin ja sitten mentiin sun luokse ja katseltiin kaikkia sun niin kuin naisvaatteita ja sulla oli vähän pinkimpi vessa ja kaikkea, niin jotenkin vaikka periaatteessa sen ymmärsi sen asian, niin ei sitä jotenkin osannut yhtään sisäistä tai niin kuin oikeasti ymmärtää. Mutta sitten kun mä siitä menin junaan, niin sitten mulla tuli siellä kauhea purkaus. Mulla koko sen junamatkan itki ja jotenkin, en mä sit tiedä, että koitinko mä jotenkin niinku esittää, että ei mitään, tai sit vaan varmaan se, kun ei ymmärtänyt asiaa tai näin. Mutta niin, se oli vähän sekava se eka kerta, kun siitä kuuli, tai ei oikein, se tuli niin puskista, kun ei ole ikinä ollut kuitenkaan ketään läheistä tai läheisen tuttua tai mitään kautta mitään vastaavaa tilannetta, niin en siihen oikein osaa mitenkään reagoida siinä alussa. Sitten tuli semmoinen olo vähän, että häviikö tässä nyt siis oma isä. Tai siis en mä osaa sinänsä mieltää niin kuin naista isänä. Ja niin, varmaan se, en mä muista siis tarkalleen sinne asti, mutta se on varmaan alussa ollut aika paljon just, että, niinku, että oma isä niinku häviää pois. Sun on lupa relata välillä. Sun on lupa keskeyttää hetkeksi. Ei se aivan helppoa ole. Joo. Että kyllä se niin kuin on täällä sydämessä aina. Joo. Että siitä vain ei pääse, mutta mä nyt olen hyväksynyt sen, että koska jokaisen ihmisen täytyy itse saada päättää omista asioistaan. Että kipiä se on tänne edelleen. Joka kerta kun näki, niin sä olit vähän erinäköinen ja vähän niin kuin enemmän tuli sitä esiin. Ja se tuli todemmaksi. Tai sillain, niin sitten kyllä mulla oli niin kuin joka kertaa ennen semmoinen olo, että uskallanko mä ja pystyykö mä nyt tähän, mutta onneksi mä pystyin. Amannan kanssa puhuttiin aika paljon puhelimessa ja että en mä ole ihmisenä muuttunut, että mä oon ihan sama Amanda kuin ennenkin, sama lapsi. Niin. Lapsi ja tosiaan, että mulle on lapset aika rakkaita. Kun mä kerron, meinaan puhua pojista, niin mä ei kun kakarat, mun kakarani. Joo. Että siinä mun täytyy aina, kun nämä ystävät nyt tietää, niin siinä meinaa lipsattaa sitten aina. Kun se oli nyt kuitenkin 40 vuotta. Että oli pojat. Mun siskolla on niin kuin vielä tosi paljon enemmän kesken se prosessi kuin mulla. Kyllä mä tiedän, että hän haluaa tämän hyväksyä jossain vaiheessa, mutta
tietenkin siis ihmisillä kestää eri aikaa. Kyllä melkein jokainen ihminen varmaan hyväksyy niin kuin transsukupuolisuuden asiana. Niin kuin se, että sit jos se on just niin kuin omaläheinen. Ja onhan se niin kuin tosi iso muutos, että kun sä kuitenkin oot mun isä ja nyt sä oot Amanda. Kyllä se mun mielestä näkee susta niin kuin joka hetkellä, että toi on ollut sulle niin oikea ratkaisu. Kyllä musta tuntuu, että me ollaan nykyään niin paljon läheisempiä. Vaikka mä oon niinku tää feminiini ihminen, nainen, niin silti mä mielessäni, mä oon hautaan asti sun isä. Mä en sun äidiksi muutu, mä oon sun isä. Ja mä oon valmis tulemaan sit, jos sä meet naimisiin joku päivä, niin saattamaan sut alttarille mielihyvin. Ja myös äidille. Mä oon valmis oleen sulle niin kauan, kun sussa henki pihisee sun poika, jonka nimi vaan sattumoisin on Amanda ja joka elää naisena. Mut mä oon sun poika. Isä ei koskaan saanut tietää, että mun sisässä on nainen. Kyllä mä oon tässä isähaudalla niin sydämessäni kuin myös sanoina kertonut isälle, että kuka mä nykyään oon. Mä tuun tänne rauhallisena, koska mulla on itselläni rauha mun sukupuolesta nykyisin. Niin on kiva tulla isän eteen sellaisena, kuka mä olen, aitona. Mulla ei ole mitään piilossa peiteltynä. Mä tuun sellaisena, kuka mä oon, onnellisena ihmisenä ja tuun kertomaan sen isälle. vuonna, kun mä synnyin, niin silloin ei ollut vielä käytössä näitä ultraäänilaitteita. Kätilöille oli sitten kehittynyt semmoinen hiljainen tieto, että tavallaan nopeat sydänäänet viittasivat siihen, että kehittymässä oleva sikiö on tyttö. No, mun äidillehän neuvolassa aika useaan kertaan kerrottiin, että oikein napakat tytön sydänäänet täällä on. Kun äitini sitten sai minut syliinsä ja ne sanat, mitkä äiti mulle lausui, oli, että no mutta, tyttöhän sun piti olla. Ja siitä mä peilasin, että kai mä jossakin kehitysvaiheessa oon ollut tyttö. Eli nyt mä oon ihan oikeassa paikassa.